Ole, onpa kyllä. Täytyy pistää paikka kerrankin. Hei koira, tänne näin. Hei koira. Siellä karjutaan! Sä mulle? Ei! Mitä? Ei sormia! Ei! Vittu! Piti tulla pintoja! Mitä vittua sä tää teet? Ha! No, kuka se on? Ha! Mä oon demon I! Oli Pekka, sä vähän kuolet tänne vittuus. Murhakentiltään. Valepuku päälle ja kynttiä odottaa.